Lääkittäin hyvä tahto osa 2. Nyt se nuuhkii taas kättään. Siinä Alin vieressä oli nukkuvinaan ihan yhtä yksin kuin Alikin hänen morsiamensa Flora Tharma. Flora Tharma oli aina halunnut oikein vanhanaikaisiin naimisiin. Eikä hän ollut yksin. Sanoivatpa algoritmit aviosopimuksista mitä tahansa, solmi yli 40% aviosopimuksen jonkun toisen henkilön kanssa joskus elämänsä aikana. Hyvä tahto oli toimintansa alussa suosinut liittoja, koska ihmiset näyttivät jostakin syystä voivan paremmin, kun olivat liitossa. Mutta toisaalta nämä tulokset tasoittivat alle keskitason sekä erot että toistensa jatkuva kiusaaminen. Hyvä tahto oli lakannut jo 5 vuotta sitten ottamasta kantaa naimisiin menoihin ihan vain vähin äänin ja siirsi parisuhteet kokonaan ihmisten vapausalueelle. Kuka tahansa sai mennä naimisiin kenen toisen ihmisen kanssa tahansa, kunhan sopimus oli molemminpuolinen ja syntynyt ilman pakkoa. Naimisiin sai mennä kirkossa tai vaikka kuusen alla, kunhan ilmoitti tekemästään sopimuksesta. Viime aikoina oli jotkut menneet myös 3 naimisiin ja joku jo 4, mutta ei se kovin tavallista ollut. Ja äkkiäkö sitä pääsi eroamaan, kunhan sopii lastenhuoltajuudesta, ja eihän niitä ne usein ollutkaan. Koska toisaalta lastenhuoltajuuskiistoissa kului vuosittain lähes yhtä paljon tietotilaa ja energiaa kuin yhdessä matkassa Marsiin. Floran mielestä naimisissa oloon liittyy jotakin salaperäistä, kuin valkeiden kukkien tuoksua, upeaa tosinaiseutta. Sellaista, johon ei enää uskottu kenenkään uskoneen sitten viime vuosisadan. Naimisiin päässeet naiset olivat hänen mielestään juuri rouvia, eikä mitään partnereita. Heissä oli tenhoa kuin ohutta silkkiä pehmeää ihoa vasten. Hurmaavaa. Hän näki mielikuvissaan kansalaisten haistelevan jälkeensä. Sitä hurmaa oli jopa äidissä, vaikka se olikin naiseksi liian pitkä. Jopa äiti oli ollut jo 2 kertaa naimisissa ja nyt oli kuulemma taas tämän uuden väiskin kanssa homma sillä hilkulla. Näin oli äiti väittänyt grafeenikalvolla, näköjään vähän jonkin sortin kekkulissa, ja sitten sanonut, nyt riittää sosialisointi, pusi, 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 niin kuin täällä Hispaniassa, Segoviassa sanotaan. Siis jopa jo rupsahtanut äitikin, rouva, ja siis haluttu rouva, eikä raukka, niin kuin Flora. Flora, kuten useimmat muutkin hänen ikäisensä, kuuluivat hyvän tahdon kevytseurantaryhmään. Hänen tarvitsi tavata virtuaalienkelinsä vain joka 5. vuosi. Floran pakkomielteet ja vanhanaikaiset parisuhteisiin liittyvät päähänpinttyvät eivät häirinneet algoritmeja. Mitäpä väliä sillä oli kuusta katsottuna, jos joku halusi naimisiin, kunhan ei pakottanut ketään liikaa. Toisaalta systeemin sisällä oli pohdintaa myös siitä, oliko 5 vuotta vähän liian pitkä aika kuitenkin. Joskus siinä ajassa ehti tapahtua aivan monenlaista sotkua. Floran edellisestä tarkastuksesta oli 4,5 vuotta. Mitä luultavimmin palautetta oli luvassa Floran ostotaipumusten suhteen, ne ylittivät varsin usein suurimman mahdollisen vapauden rajat suhteutettuina kestävään kehitykseen. Nyt Flora makasi kuutamo hämärässä Alin vieressä. Kaikki tuntui viimein selvältä. Naimisiin pääsy oli todistus alkuvoimasta, jonka ulkopuolelle Flora oli jonkin luonnon oikun vuoksi jäänyt. Miksei Flora saanut miehiä niin pyörälle päästään, että he eivät voineet olla kosimatta? Miksi? Haluan vain sinut. Olet aurinkoni. Suudelmasi saa vereni kiehumaan. Haluan sinut äidiksi lapsillemme. No joo.
Ostan sinulle turkin ja kultaisen sormuksen. Sitten tuli se the end, ja he elivät onnellisina elämänsä loppuun asti. Tai ei sillä nyt niin väliä, kunhan pääsi naimisiin. Floran mielestä hyvän tahdon olisi pitänyt nimenomaan käyttää laskutaitonsa yksityissuhteiden hoitoon. Hän olikin viimeksi äänestänyt lisää turvaa kansalle algoritmin puolesta. Flora oli tehnyt Alin kanssa sopivuustestin, jossa tutkittiin, oliko pariskunnalla tarpeeksi eriävät geenit. Hyvän tahdon suositus oli aina, että partneriksi valittiin niin geneettisesti erilainen henkilö kuin itse oli. Se ei ollut tässä suhteessa ongelma. Ali oli Donde ja hän itse Lande. Lapsia varmaan kannitti kuitenkin vältellä, vaikka olisikin mukaan niihin suostuvinaan. Lapset sotkivat kuvaa. Sylikoirat sopivat paremmin rouvan raameihin. Kaikkihan sen tiesivät. Mutta rouvaksi päästäkseen piti sietää yhtä sun toista, kuten nyt tuota Alia, joka aina nyki itseään joka paikasta. Ja sitten haistoi kättään. En kyllä sano mitään. Silloin sen kanssa olisi pakko puhua, ajatteli Flora ja näytteli edelleen nukkuvaa. Silmänraosta tiiratessaan hän näki, kuinka Ali tunnisteli pulssiaan ranteesta. Ei voi olla totta, vihan aalto pyyhkäisi Floran läpi. Kunhan oltaisiin naimisissa, niin minä sille pulssit näyttäisin. Floran vieressä Ali haisteli sormiaan. Jokin oli nyt pahasti vialla. Nuorena miehenä kaikki oli ollut niin helppoa. Ainakin niinä hetkinä, kun ei halunnut ampua jostakin syystä päätään hajalle. Ali nyrpisti nenäänsä ja laittoi kätensä takaisin peiton alle. Teit mitä teit. Kävit töissä ja joskus ajattelit, että olisi se kiva, jos olisi ikioma nainen. Ja sitten kun sen sopivan naisen sait, teit taas mitä teit, kävit töissä ja kaikki oli niin kuin pitikin. Ei sinä tarvinnut hyvältä tahdolta apua pyytää. Elämä oli niin kuin pitikin. Mutta sitten se nainen sanoikin yhtenä päivänä, en minä enää halua. Itkee ja paiskoo ovia, vaikka sinä et ollut tehnyt sille mitään pahaa. Tai niin, no et kovin paljon hyvääkään, mutta kuitenkin omasta mielestäsi jotakin. Ostanut kukkiakin jonkun verran. Hyvä tahto neuvoi neuvottelemaan ja kun intit muita vastauksia, kysyi se jo, että tarvitsisitko apua virtuaalienkeliltä. No, kyselyvimma loppui siihen. Virtuaalienkeleitä kannatti vältellä aina kun voi, uskoi Ali ja moni muukin. Virginia vaan otti ja lähti ja kaikki laskut piti maksaa itse. Ja vaikka kuinka yritit ottaa siihen uuden naisen tilalle ja taas teit mitä nyt teit, niin ei se ollenkaan ollut enää sama juttu, vaikka toit kukkiakin. Liian vaikea yhtälö insinöörillekin, vai, sanoi Virginia, kun tuli hakemaan tavaroitaan kyynelet tulvien ja nenää räkäkirnuna. Olihan se tietysti vähän ikävää se, että mikä Bella se nyt olikaan, oli unohtanut kaulahuivinsa ja se roikkui eteisen peilistä juuri silloin, kun Virginia tuli hakemaan loppuja kamojaan yhtenä lauantai-aamuna ja ilman sopimusta. Ai, sulla on uusi huivi, sanoi Virginia ivallisella äänellä. Lähtiessään kääntyi vielä ovelta ja haki 3D:n. Se oli sentään ollut melkein yhteinen. Ravisti siinä laatikkoa hetken Alin silmien edessä ja veti mennessään jalallaan ovi kiinni. Oli ollut niin kätevää, kun oli yksi laite töissä ja toinen kotona. Sekin vielä. Ei ihme, että ahdisti.